puhetta jo, että teidän bändi on itse asiassa varmaan tällä hetkellä alkaa olla ehkä niitä niin pitkäikäisempiä bändejä, mitä Suomessa on 13 vuotta ja takana. Kerrotko siitä, missä tilanteessa ja mitä kautta teidän bändi lähti syntymään, kun konsepti ei nyt kuitenkaan ole ihan tavallisen kohdalla? No joo, se oli lopputalvea 85 ja pyörin tosi yöllä treenikämpällä ja soitin rumpuja siihen aikaan eri bändeissä paljon. Ja tällainen veijari kuin Ari Hukkanen tuli kerran. Se oli etsimässä jotain kaveria sieltä tai jotain. Sitten se jäi siihen meidän kanssa jammaalle ja iskettiin kaikennäköistä legendaa. Tutustuttiin siinä ja melko vinhaa vauhtia. Me asuttiin vielä samassa kaupunginosassa. Todettiin sekin ja juteltiin kaikkea ja huomattiin, että me nauretaan ihan täsmälleen samoille asioille. Ja huomattiin, että kummallakin on ihan mieletön siis tämmönen niin kuin musiikin dikkaustausta ja kohtalaisen pitkä jo silloin oli siis tää itse soittamistausta. Ja sitten vaan kekattiin kerran, että nämä Torven legendaariset ränttätänttä pikkujoulut, joissa saa kuka vaan esittää ihan mitä vaan. Ja liksa on 2 kaljaa per nuppi. Että perustetaan sinne bändi. Ja just sellainen bändi, joka voi tehdä ihan mitä vaan. Ja se sitten lähti, että aivot narikkaa ja bileisiin. Ja treenattiin tietty matsku siihen sitten ja silloin jo lähti tää, soviteltiin eri biisejä ja kaikkea tämmöstä. Kuinka paljon teidän bändin tyylivalintaa ja niin on vaikuttanut Lahti, että kuitenkin niin lahtalainen rockmusiikki on oma lukunsa ja niin ainakin hyvin helppoa nähdä tehdä aika tyypillisistä tai oleellisena osana tätä kuvaa. No tietty lahtelaisuushan siinä varmaan tulee ihan sen takia, että me ollaan kotoisin Lahdesta. Että eihän sitä itse siis sille edes huomaa, mutta joidenkin kollegoiden kanssa tuolla festivaaleilla ja tuolla pitkin aina kun tapaa joskus tai eri konserteissa, niin kaikki sanoo siitä, että vain Lahdesta tulee tommosta. No sitten on tietysti myöhemmin itsekin vähän analysoinut totta kai, että oli tää Sleepy Sleepers perinne, plus sitten monia muita hörhöjä tässä ympäri kyliä sitten, joiden kanssa pyörittiin kapakoissa ja tuolla pitkin kaikkialla pääasiassa Torvessa. Ja jotenkin niin kuin se tietty ilmapiiri, joka täällä on, niin se on aivan oma lukunsa. Muistan aina Rami Kuusinen vainaa rumpasta. Kerran kysyikin multa, että mikä hemmetti niin kuin lahtelaisessa bändi- ja musiikkielämässä yleensä synnyttää tällaisia bändimutaatioita. Mutta näin se on ja mä olen oikeastaan ihan ylpeä siitä, että meillä on sitten näköjään joku oma juttu. No, jos teidän omasta jutusta puhutaan, niin mitä kautta sitten niin Torven pikkujoulujen jälkeen se, niin kuin, koska ei se nyt varmaan ihan niin kuin läjässä ollut se systeemi heti, että mitä kautta se löytyi ja mitä kautta tämä tehdä, niin tai tietyllä tavalla haluaisi ajatella, että formaattipäin, niin no se lähti sitten silleen, että kun me oltiin se eka keikka heitetty, niin sitten lähiympäristöstä muutkin kuppilat alkoi kysellä, että voisiko tällaista heittää heillä ja tää sopisi sinne, tää sopisi tänne. Ja sitten niin kuin vaan keikkailtiin, eka 4 vuotta meni ihan tässä ja aina vaihdettiin esiintyjiä ja kaikkia muita. Ja tästähän johtui alun perin tämä nimikin, Turos Heavy Gentleman, että sen piti olla vaan lahtelaisversio helsinkiläisestä Pedros Heavy Gentlemanista. Että vaihdetaan solisteja, vaihdetaan muusikoita aina tilanteen mukaan. No Petrolla tämä oli tällainen niin kuin levyttävä projekti, mutta meillä taas pelkästään tällainen keikkaileva huumoriprojekti. Olematta siis millään tavalla ilkeä Petroa kohtaan tai ketään kohtaan siis silleen. Ja sitten sitä kautta, kun näitä juttuja alkoi tulla tilaisuuksia, tehtiin lisää biisejä. Ja funtsittiin aina uusia juttuja joka kerta. Ja sitten aina ihan vihoviimeisimmät jokit ja kaikki sketsit tehtiin aina ihan siinä takahuoneessa ihan tauolla ja just ennen lavalle menoa. Ja kaikkea tätä mieletön spontaanius säilytettiin siinä. Mutta ennen kaikkea oltiin hyvin tarkkoja Arin kanssa aina siitä, että sanoitus on oltava musiikkia. Et me oltiin molemmat hyvin tarkkoja niin kuin sanafriikkejä, sanoitusfriikkejä ja verbaalifriikkejä muutenkin. Tämä oli niin kuin se juttu sitten, mihin sitten alettiin kiinnittää huomiota sitten niin kuin tuolla muuallakin. Yleisradio pyysi meiltä kantanauhaa, joka tehtiinkin sitten. Ja Markus Ollikainen Power Recordsista kerran vaan sitten marssi paikalle jossakin ja sanoi, että mä kuulin joitain teidän juttuja, että mitä jos tehtäisiin levy. Näin tapahtui tosiaankin, vaikka me oltu itse mitään sen kummemmin yritetty. Ja oltiin ehkä kerran tai 2 joku
Emi lähetetty ihan pilkes silmäkulmassa demonauha sen takia, kun Petro Hietanen oli siellä siihen aikaan joku päällikkö joku. Ja Markus käveli paikalle ja sitten ruvettiin funtsimaan levyä. Ja totta kai levy oli aika vaikea vielä siis silleen, kun ajatellaan, että me oltiin hoidettu live-tilanne aina siihen asti. Ja tehty sen liven mukaan, on paljon tuttavia kavereita, kaikki oli jengejä, joihin pystyi viittaamaan, jotka kaikki tunsi paikallisesti. Mutta nyt pitikin funtsia se asia valtakunnallisesti. Ja se teetti töitä, ihan oikein töitä pitkän aikaa. Ja osa materiaalista oli jo valmista sitten, mitä oltiin heitetty keikoilla, ja sitten suurin osa tehtiin ihan uutta matskua sitten sitä ekaa levyä varten. Siitä se lähti, se pamahti kaikki biisit listoille ja oltiin keikoilla yhtäkkiä joka puolella, saatiin kultalevyä ja kaikkea. Mites tää teidän uniformituoli, se on kuinka pian se on ilmoittaa? No se tuli oikeastaan ihan vaan vähitellen, että alkuun esiinnyttiin ihan teepaidassa ja farkuissa. Ja jossain vaiheessa sitten, se oli 88 loppuvuodesta, niin tuli telkkarista Blues Brothers ensimmäistä kertaa kolmoselta. Oli tekstittäjien lakko vielä, silloin tuli tekstittämätön versio. Silloin mulle vasta kolahti se, että hei wow, että toihan on aika makea ajaton esiintymispuku ihan täysin. Ja sitä paitsi vaikka jätkä vanhenee tai kaljuuntuu ja whatever, niin se ei näy koskaan sen takaa. Että tässä oli tällainen hyvin pitkä linja fiilis. Mutta ennen kaikkea, että se on perinteinen bluesjätkien univormu, niin siinä oli jotain, koska Pekka Heinänen, tämä meidän kitaristi, niin se on aivan ääretön bluesmies. Niin hän rakastui myös tähän ideaan sitten ja siitä se sitten vietiin. Sen verran vielä Turo Taylor, puvunvalmistaja, oli huumorimielinen, että se on antanut meille yhdet kappaleet näitä oikein komeita pukuja. Jees. Vaihdetaanko sun? Joo. Mä kerron sen myöhemmin. No, teidän bändistä ei kuitenkaan voi puhua ilman huumorielementtiä. Sä oot kuitenkin varmaan joutunut miettimään sitä myös, mikä on susta hauskaa ja mikä on kansasta hauskaa, mikä naurattaa. No joo, joskus tulee ajateltua siis, että opportunistisesti, että saattaa olla joku ihan mieletön niin kuin, tilanne tuolla jossain lööpeissä tai jossain. Et tästä mä teen niinku jutun siksi, että se on musta vähän hauskaa, mutta että muista se voisi olla aivan hemmetin hauskaa. Mutta ne ei ole koskaan onnistunut siis kovin hyvin. Et kaikkien parhaiten on onnistunut aina ne ideat, siis, joille nauraa itse aivan kybällä. Siis että menee ihan penkin alle. Että muista kun sanotettiin vaikka tällaisia biisejä kuin Sellin baariin tai Poliisi niin väliinsertteineen tai joku Kaunis mies jos oisin. Muista me naurettiin itse ihan mielettömästi. Ja niissä on niinku se juttu. Mut joskus saattaa olla sellainen jännä, että ollaan tekemässä älppäriä. Yleensä meillä on kässäri aivan valmis, ihan viimeistä piirtoa myöten. Mutta siellä saattaa niinku reissulla tulla joku juttu. Niinku, esimerkiksi Putket mutkalla älppäriä kun äänitettiin, niin lööpeissä oli koko ajan Kalle Ööman. Ja sitten kelattiin, että mitäs jos tehdäänkin tällainen, että mä lehden luin siten, että niin taltioidaan siihen just se tilanne, kun ollaan äänittämässä levyä. Ja että tajuttiinkin, että se vanhenee se juttu kuukaudessa kahdessa. Ja niin me tehtiin sitten se juttu. Että se vaihtelee vähän, tää homma. Mutta että opportunistisuus on aina vaarallista tällä alalla. Jos mä nyt oon oikein ymmärtänyt edes, mitä se tarkoittaa koko sana. Onko se kuinka paljon tehty? Joo. Joo. Tehdään vaan uudestaan. Eli niin, lähinnä siitä, että mikä susta on hauskaa. Niin joo. Mikä taas sitten toisaalta on se leikkiä on. Niin siis, että jos lähtee miettimään siltä pohjalta, että tämä voisi olla ihmisistä hyvä, joku tämmöinen just sillä hetkellä tapahtuva, joku julkinen juttu, lööpeissä vilahtelevat asiat tai tämmöistä. Niin, ja joskus on tehtykin siis tällaisia kappaleita,
niin ei niistä ole koskaan tullut kyllä yhtä hyviä kuin niistä, joille itse putoo aivan täysillä heti, että hei mä keksin tämmöisen, tai joku kaveri bussissa keksii jonkun tommosen, ja siitä lähdetään kehittämään biisiä. Niin kyllä se, mille itse nauraa kaikkein eniten, niin siitä on tullut se paras juttukin aina. Että ei niin kuin voi lähteä juurikaan koskaan niin kuin yleisölähtöisesti, eikä varsinkaan opportunistisesti, vaikka mä ymmärrän tarkalleen, mitä se koko sana tarkoittaa. Mutta sitten silloin joskus, kun kehittää tuollaisen sanotaan aika rankan huumorin, taikka vetää niin kuin tonne sanotaan hyvän maan äärirajoille, niin silloin on kieltämättä mietittävä myöskin sitten sitä, että onko tässä tosiaan hyvä maku, koska me ollaan siitä aika tarkkoja. Ja silloin saattaa itse nauraa sille jutulle, mutta vaistua myöskin, että se on sisäpiiriä kuitenkin nyt, ja sitten sitä ei julkaista. Saatetaan joskus huvikseen keikalle esittää, jos sattuu olemaan sellainen jännä, ihmeellinen fiilis, niin kuin meillä on yleensä aina. No, huumorimusiikissa tai huumorissa musiikissa ja ylipäätään huumorissa on se ongelma, että sama vitsihän ei hirveän kauan naurata ja sitten tietenkin niin se tavallaan vähän viittasit tuossa, että jos siitä luodaan hirveän päiväkohtaisiin tarinoihin, sidottuna silloin, että se vaan menee vielä nopeammin. On se kuinka paljon joutunut painimaan sen asian kanssa, että jäät biisit elämään, levittelemään, vai onko se hetken lapsi? No, mä kyllä satsaan siihen aika paljon siinä vaiheessa, kun ihan lopullista niin kun albumin käsikirjoitusta tehdään, niin kyllä mä satsaan aina siihen, että tätä voidaan kuunnella 10 vuoden päästä. Tai sitten tehdään tarkoituksella se yhden tilanteen biisi, niin kuin vaikka sellainen kappale, kun mä lehden luin. Siinä taltioitiin vaan se yhden levytyssession aikainen niin kuin tällainen rummutus taltioitiin yhteen biisiin, mutta se oli tarkoituskin, ihan huvikseen. Mutta kyllä mä satsaan siihen, että biisiä voidaan kuunnella myös 10 vuoden päästä. Että kyllä mun mielestä suurin osa meidän kappaleista on semmosia. Ja olenkin aika kateellinen monille sanotaan 60-luvun näille huumorijutuille, niin kuin nyt vaikkapa Simo Salmisen esittämät nämä klassikot, niin niillehän nauretaan tänä päivänäkin. Ainakin ne nauraa, jotka ekan kerran kuulee, ja minä nauran, joka kuulee varmaan 1000 kerran. Tai sanotaan vaikka Jope Ruonansuun Haluatko ostaa vokaalin, joka oli taatusti yhden hetken juttu. Mutta mä voin pitää tässä. Joo. Voit jatkaa sisään. Joo. Että esimerkiksi Jope Ruonansuun Haluatko ostaa vokaalin oli taatusti niin kuin sen hetken, yhden lyhyen hetken juttu, mutta mä nauran sille aina, kun mä kuulen sen. No sä viittasit. Tämä on voida kuvata. Joo. Tässä on kirjoittaa. Tuossa vähän handulee sun. No. Niin, se viittasitkin tuossa jo. Ja tähän niinku, silloin kun puhutaan hauskuudesta, niin tullaan aina niinku tähän mielipidekysymykseen, joka liittyy makuun. Ja se on varmaan myös niinku se argumentti, millä teidän bändien satsannut eniten tässä uraa silmäilmistä on vittu näistä makukysymyksistä. Miten paljon sä näet, mikä on hyvää makua, mikä on huonoa makua, kuinka paljon sä pohdit tällaisia asioita? No, totta kai se on vähän veteen piirretty viiva, että joku toinen saattaa tehdä erittäin huonolla maulla erittäin kovaakin kamaa, sille että se toimii. Mutta että jokainen, tietysti lauluntekijä tai sanottaja meidän tapauksessa varsinkin, niin jokainen joutuu miettimään kyllä. Siis itsellään on jonkunlaiset rajat, jotka nyt ei ole rajoja, mutta on vaan jonkunlainen alue, missä liikkuu. Ja meillä on ne tietynlaiset, joissa me liikutaan ja joissa me ei liikuta. Ja näin se vaan menee. Mä en näe mitään järkeä tietyn asteisessa, sanotaan oikein niin kuin tuollaisessa oikein hardcoressa tai tommosessa, tai en näe järkeä, että me tehtäisiin mitään semmoista. Joku muu voi tehdä sitä jopa niin, että se toimii. Mutta meillä on vaan sellainen joku oma juttumme siinä. Ja meitä on hirveän usein kiitelty siitä, nimenomaan siitä. Että meillä on hyvin paljon siis naisyleisöä ja tämmöistä. Ja just naisyleisöltä tulee aina tää palaute, että siinä on tietty staili aina. Onko sellaisia niin varmoja asioita, jotka naurattaa suomalaisia? Perinteisesti niin suomalaisen huumorimusiikin ydinhän on niin kuin seksi ja humala. Onko niin näiden niin kahden kulmakiven lisäksi, jotta
Mikä meitä nyt on ainakin naurattanut jätki, joka jostain syystä jatkuvasti on tää automiesten fanaattisuus ja kaikki tämmöinen. Yleensäkin kaiken asteinen siis fanaattisuus, on se nyt asiaa kuin asiaa. Ja oikeastaan myöskin sitten se, että vaikka itse aihe välttämättä nyt olisikaan aiheena nyt niin kova, niin asiat voidaan joskus vaan riimitellä ja tehdä verbaalisesti vaan niin hauskasti, että se naurattaa. Mutta se on ihan totta, että kyllähän viinahuumori on kaikkein sopivinta, kun mennään ravintolaan kerran esiintymään tai olutjuhliin. Jengi repii kaljaa, mutta että tässä tullaan just tähän Hurrikanes-filosofiaan, että it ain't what you do, it's how you do. Ja tässä on tää mun mielestä, niin kuin missä me ollaan hyvin pitkälle onnistuttu. Sitten tietysti tavallaan looginen kysymys, mitä sinulta varmaan kysytty usein, mitä sä oot joutunut miettimään, on se, että eihän ne ole niin mitään hauskaa, ellei siinä on niin totinen puoli ja tietty niin traagisuus läsnä, että asutaan, vaan ei niin oikeasti naurata ketään. Kuinka paljon sä pystyt niin sanotusti hauskojen tai humorististen sanotusten kautta peilaamaan niin rankempia asioita? No, täytyy se tunnustaa, että mä en niin kauheasti ajattele välttämättä mitään sen rankempaa siinä. Että jos mä saan hyvän aiheen, niin kuin nyt vaikka tää pelien pelaaminen, niin kuin mitä käsitellään biisissä Sellin baariin, niin ensin mua vaan niin kuin huvitti niin kuin laittaa se asia noin yksinkertaisesti vaan biisiksi ja sämplätä näitä koneääniä sinne ja muuta vastaavaa. Kunnes sitten ihan kun se teksti oli valmis, mä tajusin, että tässä on loppujen lopuksi monelle kyllä toisaalta aika vakavastakin asiasta kysymys, mutta että en mä niinku mitään semmoista siihen hakenut. Että kyllä mua kiinnosti siinä vaan se tää koko se miljöö ja se systeemi ja kaikki tää, mitä me nyt aina keikkareissuilla me nähdään ja mitä kaikki näkee tuolla joka puolella. Ja tietysti hemmetin hyvä biisi oli siinäkin lähtökohtana, että mä olin jo monta vuotta halunnut tehdä taas niinku Yellow River biisin suomeksi. Mutta että halusin tehdä se hyvin ja silleen, että siinä on ideaa. Että se tietty vakavuus sitten tuli myöhemminkin, moni muukin sanoi, niin kuin, että tiedätkö, että tuo voi jopa vähän loukata joitain ihmisiä, joilla todella on oikein peliongelma. Niin mä sanoin, että en mä ollut tullut tällaista ajatelleesta. Mutta tällaisia näköjään tulee vähän noin niin kuin itsestään vahingossa joskus. Sitten kun lähdetään tekemään oikein vakavasti huumoria, niin kuin sanotaan nyt oikein, että komea teatterikomedia tai joku tämmöinen, että siinä on niin kuin lähtökohtana vakava asia, joka puetaan niin kuin hassuksi, niin mä en osaa sellaista. No, miten, onko tämä 13 vuoden aikana kertaa joutunut miettimään sitä, että jos rupeisi tekemään niin lainausmerkeissä ihan tosissaan, että ei sun sylkoista pois ja tekisi omalla nimellä niin vakavaa musiikkia ja ryhtyä otsisen? No kyllä mä olen hivenen kokeillut sellaista ihan ammattisanottajankin hommaa, eli tehnyt eri artisteille biisejä. Ja olenhan mä erääseen TV-sarjaa tehnyt erilaisia biisejä. Ja avustanut joitain sanottajia silleen vähän, lähinnä tuossa teknisessä puolessa. Niin kuin tää, että kuinka yleensä niin kuin sanat ovat musiikkia ja kaikkea muuta ja riimittelyä ja tällaista. Että siinä on aika paljon olemassa tuollaisia niin kuin mekaanisia ohjeita. Että olen yhteydessä paljon niin kuin ihmisiä, jotka tekee NS tosissaan, mutta kun mä en oikeastaan vieläkään tajua, että missä on niin kuin ero, että kun tehdään huumoria ja kun tehdään tosissaan, et mikä oikein selkeä ero niillä on. Onko sulle tullut tällaista valituksia? Joo. Eli kuinka usein sulla on tullut tämmöinen, jonka varmaan jokainen sirkusalalla joutuu kohtaamaan, että hauskuttaa tämmöinen pajatsotilanne eteen. Ei itseään naurata ollenkaan tai fiilis on ihan maassa, että pitäisi laittaa 400 ihmistä käkättämään kiinni. No onneksi tommonen fiilis, että ei olisi itsellään hauskaa, kun menee esiintymään tai tekemään levyä, niin onneksi sellaista fiilistä ei ole vielä tullut mulle. Kieltämättä joskus on ollut vähän väsynyt, jos on oikein monta päivää peräkkään painettu pitkään tuolla ja tommosta, mutta ei onneksi sitä. Hukkasen Ari justiinsa sanoo aina hyvin,
kun hotellissa joskus ollaan hyvin väsyneinä, että vartin päästä stakelle. Se sanoo aina just sitä, että kun selän takaa kuuluu ne rumpalin tik tik tik, niin siitä se lähtee ja siitä se on aina lähtenyt viimeistään. Että takahuoneessa minuuttia aikaisemmin saattaa olla hyvinkin hiljasta ja myrtsiä, mutta aina syttyy stakelle ja aina syttyy studiossa. Onneksi tähän asti vielä. Ja ehkä sinä päivänä kun ei syty, niin sit se taas saa ollakin. Sä puhut tosta just ennen, että niin kuin, onko sitten hauska musiikin vastakohta, onko se vakava musiikki tai onko sitä olemassa? Niin tai yleensä sitten niin kuin toi ero, että joku tekee tosissaan ja mä teen niin kuin huumoria. Et sitä eroa, niin kuin mä en tajua sitä eroa, että mikä on niin kuin huumorimusiikin vastakohta, että vakava musiikki tai vakavasti otettava musiikki. Niin siellä on hyvin paljon taas sitä tahattoman puolen huumoria kuitenkin. Ja mun mielestä se on äärettömän veteen piirretty viiva kyllä sekin, että esimerkiksi teenhän mäkin sitten huumoria omalla tavallaan myöskin tosissaan. Eihän mä missään tapauksessa lähde koskaan aliarvioimaan kuuntelijoita, enkä ketään. Et kyllä mä pidän riman ainakin niin kuin sillä tasolla, kun mun nyt oma älyllisyyteni pyörii. Se on eri asia taas millä tasolla se on, mutta sillä tasolla mä sen pidän. Että mä tiedän kyllä tyyppejä tässä maassa, jotka on tehnyt NS-huumoriralleja tai hauskoja biisejä tai jotain ihan täsmälleen ja vain ja ainoastaan sen lähtöisesti, että tää on jengistä hauskaa. Ja yksi toisensa jälkeen on pudonnut kaikki kyydistä. Mä olen niitä nähnyt tuolla kesähipoissa, missä mekin paljon pyöritään. Tyyppejä, jotka on mun mielestä suoraan sanoen vähän tyhmiä. Mutta vakavasti musaa tekevät jengit, jos joku tulee sanomaan, että mä teen tosissani ja sä et, niin kuin meille eräs rockin Suomen mestari tuli sanomaan, oli samalla keikalla meidän kanssa jossain. Me vedettiin liiteri täyteen ja ne pääsi niin soittaa niin lämpärinä sitten siinä. Niin joku sanoi backstagella meille, että kun teillä on tollasta, että helppohan teidän on, että kun on näin paljon jengiä, kun se sopii tänne tai jotain. Että kun me tehdään tätä niinku ihan niinku paljon niinku toiselta pohjalta. En mä tiedä mitä sanaa se käytti, mutta olisiko käyttänyt jopa fiksummalta pohjalta. Ari Hukkanen vastasi sille vaan, että oikein hyvä kun sanoit, mä en olisi muuten tajunnut. Jees, on sulla. Ei mulla mitään. Okei. Tää lätsäkin on hyvä, kun tääkään ei nyt mustataan, tällä on harmaa. Niitä varastetaan vuosittain tuollain 20. Okei. No kirppaliltakin, mistä milloinkin. Joo, mene sinne vähän taimeen. Oo. Ja sä voit aloittaa. Oo.
Ausdeutsch. Niin joo, se oli sellainen Niin ja kimaltava. Mutta tuo apteekin valkovaseliini on helvetin hyvä silloin, kun haluaa oikein tökkötukan itselleen. ja siinä on hyvä mesta. Joo. Oikein. Ja ole hyvä. Ausdeutsch. Se oli siinä.